现在的话，爸爸那个妈，现在的妈的。Hienoa, että pääsitte paikalle. Tulitte siis seuraamaan esitystä nimellä Täynnä elämää. Jos olette väärässä paikassa, niin jääkää silti. Kaljaa saa tullut tiskiltä ja sitä saa myös hakea kesken esitykseen. Jäi sullakin kaljaa, jää! Täynnä elämää, tää balladi miehestä nimeltä Jyri Honkamaa. Ja sellainen vielä mainitsemisen arvoinen asia, että ne tekstit, mitä te tuutte kuulemaan tässä esityksen aikana, pohjautuu haastattelumateriaalia. Paskaako tässä niin paljon? Thank you.
oikein mennyt? Meni se paremmin kuin siltä Veiko. Se koulun musaluokassa oli rummut. Mä olin saanut Rexiltä luvan laittaa ne kuntoon. Ne oli ihan karseessa kunnossa. Pellit oli paukuteltu ihan mutkille ja pedaalit oli ihan hajalla. Niin mä sitten kumivasaralla paukuttelin oikosun. Niin ja samassa mä keksin, että miksi pitäis maksaa kapuloista, kun nekin voi sorvata itse. Joo, siitä tuli ihan kelvollinen setti. Moi. Veikko on lähtenyt bändistä. Aha. Että tuukko rumpaliksi, kun Veikko ei ole enää mukana. No, voinhan mä vaikka tulla. Alright! Alright! Niin mä olin bändissä. Ei ollut enää mitään jukeboksimeininkiä. Mä ihan oikee bändi. Vaikka The Clash! Ja Ratsian alkoi olla jo nimekin siinä vaiheessa. Kenkkasetti koostui melkein kokonaan omista biiseistä. Siinä Jyri keksi, että mehän voitaisiin tehdä oma kasetti ja ruveta lähettelemään sitä ympäri maata. Se oli kuullut, että Briteissä tehdään sellaista. No, eipä muuta kuin rahasi meidän iskän kelänauhurin koululle. Ja sitten vaan painettiin rekki alas. Ja meillä oli 16 biisiä kasassa. Kloonattu sukupolvi tuli demon nimeksi. Ja kaikki tehtiin ihan itse. Jokainen kasetti kopioitiin yksi kerralla. Ja jokainen kansipaperi näpelettiin yksi kerrallaan mustalla ja punaisella tussilla. Ja aina kun Jyrille tuli kasettitilaus, tuli mun luo ja mä kysyin siltä, että montako kopioa me otetaan? Sata! Jyri oli se, joka keksi tämän kasettihomman ihan ekana Suomessa. Ja muutenkin tuli sellainen olo, että me pystytään murtamaan tämä apatia, joka koko ajan tuntuu vaivaavan kaikkia. Että me pystytään murtamaan tämä maailma paremmaksi paikaksi, eikä siinä tarvitse tulla kysyä lupua keneltäkään! No ei mennyt kauan, kun Jyrillä oli taas uusi idea. Se oikein pursui niitä. Se oli lukenut jostain lehdestä tulevista Rockin SM-kilpailusta. Ja päätti, että totta kai meidänkin pitäisi osallistua. No, koska Pihtipudassa kuuluu Keski-Suomen läni, niin meidän aluekarsinat oli sitten niin kuin Jyväskylässä. Olisiko pikkusen siisti päästä soittaa Jyväskylään? Olisiko? Mutta mä oon vasta 14. Vanhat ei varsinaisesti tiedä, että mä soitan bändissä. Aina kun meillä on ollut treenit tää keikka, niin mä oon vaan sanonut menemäni urheilemaan. Keikat on aina niin aikaisin, että en osannut koskaan epäillä mitään. Ja koska mä oon alaikäinen, niin keksin itselleni salanimen. Popcorni. Nyt meidän keikka olisi Jyväskylässä, mä en ikinä ehkis ajoista kotiin. Et sitten oli vaan pakko mennä loppujen lopuksi iskän tyköön. Pääsisikö? Muut pojat on jo saanut luvan. No tyttöjä, mitä tyttöjuttuja? On tehnyt läket joka ilta. Ja on viittoja juosuma ohjelmata kuukana. Mä 14 sopun. Sä pilaat mun elämän. Jos se lupa ei silloin tullut. Kyllä tää elämä olisi aika toisenlaiseksi muuttunut. Kyllä se on hyvä näinkin ollut. Kyllä se silloin vitu. En mä olisi varmaan ruvennut kitaraa soittaa, ellei Jyri olisi ollut sellainen innostaja. Kyllä se oli vaan niin hienoa se sen juttu. Jyri itse asiassa opetti mulle ensimmäiset soinut kitaralla. Lainas vielä omaa kitaransa. Siinäkin mielessä merkittävä kaveri. Mä en sitä koskaan unohda sitäkään jätkää. Viimeisen kerran mä näin sen Pihtiputaalla. Ne oli keikalla täällä. Se oli ihan ok, mutta siinä oli sen verran ne kemikaalit mukana, että ei meillä sellaista varsinaista kanssakäymistä ollut. Vaikka se oli ihan mukava ja sillä lailla, mutta se ei ollut enää sama jätkä.
jotka sen oli oppinut tuntemaan. En olisi viittynyt mennä katsomaan sitä niiden keikkoa. Tervetuloa suoraan lähetykseen tänne Seinäjoen ammattikoulun silmiä hivelevään jumppasaliin, jossa nuorison hulttioituneimman osan kerma mittelee taitojaan rock and rollin jalossa lajissa. Kyseessä on tietenkin Suomi Rockin SM-kilpailut vuosimallia 1979. Ja seuraavana vuorossa on kilpailujen odotetuin ja suurinta intohimoa herättänyt sarja, joka on tietenkin Uuden Aallon sarja, jossa silmät ja korvat kiinnittyvät ennen kaikkea Pihtiputaalta kotoisin olevaan Raatsia-yhtyeeseen, joka jo Keski-Suomen aluekarsinnoissa näytti kilpakumppaneille niin sanotusti närhen munat. Täällä meillä onkin yhtyeen basso-kitaristi Ari Rudi Lukkarinen valmistautumassa keikkaan. Mennäänpäs juputtamaan miestä. Rudi, huhujen mukaan Raatsialla olisi jo levytyssopimus. Pitääkö tämä paikkansa? Pitää jo. Johanalle yritti, jonka kanssa olen tehty sopimus, ja julkaistaan varmaan kyllä. Onko yhtyeellä enää sitten mitään voitettavaa, jos tämä himoittu sopimuspaperi on jo taskussa? On, on! Kaikki keikat vetää täysillä! Mistä johtuu, että takametsien miehet ovat pinnalla tämän kaltaisessa musiikissa? Että Raatsia tulee Pihtiputaalta eikä Keravalta? No, en mä tuosta paikkakuntahommasta niin tiedä, mutta että löytyy neljä sopivaa leppiä ja tahtii, että bändi perustaa ja porukka ja ei tuolla paikkakuntahommalla. No se on miehen puhetta, se. Onnea kilpailuun! Okei, seuraava biisi kertoo, kenen mikki kiertää. Seuraava biisi kertoo nimestään huolimatta siitä, millaista on elää Pihtiputaalla. Nyt kaikkaa se! Epätodennäköistä tapahtuu, vaikka juuri kun keikka on alkanut, niin Raivo on salata iskellä. Lukkarinen ei voi uskoa tapahtunut ja todeksi hän katselee hämmentyneenä ympärille. Uusi rumpali Pasi Kuusjärvi ei voi auttaa, hän on jumissa rumpupatteriston takana. Juha Aulolan soitto alkaa hidastua. Myös Honka Väärän soitto hapuilla, mitä tapahtuu, keskeytyykö kappale? Tässä luo tuomaristu, yleisö haukkoo henkeä, mitä tapahtuu, fiilikselle meneekö fiilis? Mitä nyt? Lavan sivusta syöksyy joku. Kuka hän on? Mitä hän aikoo? Hän on Niku Viitanen Vaaliyhtyeestä. Hän ojentaa oman soittimensa Lukkarisen ulottuville. Vittu, ota nyt!
paikallislehti on maakuntalehti ja siellä joku musiikkialan julkaisukin paikalla. Kaikkien muilla on varmasti yksi ja sama kysymys, että miltä nyt tuntuu? No, miltä tuntuu? Ihan helvetin hyvältä! Ja saatana hyvä meno, jo vittu mitkä valot! Soittakaa Paranoid! Viimeisen kerran kun mä näin Jyriä ja sellaista porukkaa, oli kun oli treenaamassa Pihtiputaalla olevassa rintamamiestalossa keskustassa. Ruokosen Brandi ja Kari Stark oli just tullut bändi ja ne oli jostakin messulta löytänyt sellaisen Oberheim X1 Symptom. Se oli aivan helvetin kallis kapi. Niitä oli vain yksi kappale Suomessa. Siellä ne jätkät sitten ihmetteli sitä sitten punaisia ledejä, vain niitä nappeja, sitä sitten mitä ihmeellisempiä saa tehdä. Se on mulla viimeinen muistikuva, mitä mulla on Jyristä ja siitä sen porukasta jäänyt. Helsinki Tavastia! Ratsia! Haun! Vittu mies, nyt kaverit saattaa vittu kuvata kuva, rapeltaa kuva vittu.
Jengi tekee itsensä tyköä joka ilta. Jotkut esittää olonsa kavereita. Kaikilla on mielipide. Vittu, sen vielä pitäis haluaisin, vittu, lyhennät jokata biisiä vittu puoleen, niin kyllä vittu jytisee saa. Kaikkia saa varoa. Puritaania, jotka halveksuu kaikkea, mitä sä teet. Pikkupilluja, jotka väittää olonsa raskaana ja... Sitten on kurvot eriks. Jos haluat vittu pillua tänne, niin sanot mulle vittu ja ojat ota vittu. Mitä? Oi vittu. Mitä siellä? Ai vittu! Nyt Jyri vittu sä kyrpä jyrä! Ai vittu sä saatana! Ne oli mun biisejä. Ja ne kertoi mun elämästä. Siinä elämässä mä olin täysin yksi. Jengi oli koko ihan helvetisti ympärillä. Kaikki toteamassa jotakin koko ajan. Kaiken sen keskellä. Mä olin täysin yksi. Siinä vaiheessa tuntui vaan viisaamatta antaa bändi hajota. Että muutenkin kaikki suuret suunnitelmat roskiin. Mä päätin nousta siitä aloittamaan. Kokonaan omin voimissa. Nyt mä voisin kokeilla omia siipiä ja katsoa mihin musta oikeesti on. Mä olin muutenkin päättänyt. Vielä joku päivä. Mä tuun syömään kaikki ällikällä. Leijat, siinä kun nauhoitukset alkoi marraskuussa 81, ihan vaan muutama päivä ratsia viimeisten kenkojen jälkeen. Kukaan ei ymmärtänyt, että miksi mä valitsin just sen biisin, Leijat. Juuri sen saman iskelmän, jonka kirkaventti suomeksi, josta tuli ihan järjetön hitto. Tää on vaan yksi askel pitkällä matkalla, tää on ilmaisu siitä, mihin suuntaan mä seuraavaksi haluan mennä. Kukaan ei ymmärrä. Tää näyttää vaan siltä, että mikään mitä mä oon tekemässä ei voi koskettaa ketään muuta mun ympärilläni. Mä tiedän, että se mitä mä teen ei ole kaikkien mieleen, mutta mä teen sen silti, koska mulla on vapaus tehdä niin. Niinhän mä teen. Ja tää tulee olemaan lähtölaukas ihan helvetin yksinäiselle matkalle. Mä teen tän just niin kuin mä haluan. Anna palaa sitten, Frank. Luokse leijan, jonka lähetin yli vuorten. Tuuli tuoda miksi just Leija? Ja miksi minä, 21-vuotiaana,
näin näin helvetin paljon vaivaa kuin lainabiisin versioita. Biisiin, josta kaikille tulee ensimmäisenä mieleen vaan Kirkka. Minä, jota lähes kaikki piti todella omaperäisenä biisin, ja vittu koko sukupolveni äänenä. Taisi olla ihan helvetin tarkka visio siitä, minkälainen tuosta biisistä pitäisi tulla. Ja kun se olisi valmiina, olisi kokonaan uudenlainen tapa tehdä musiikkia. Sen takia siinä piti olla jotain tuttua, jotain mihin ihmiset voi samaistua, joku tarttumispinta, että ihmiset sais kosketuksen johonkin. Oliko siinä jotain henkilökohtaista? Liittyykö tämäkin paikkaan? Liittyykö tämäkin muistoon? Vai johonkin ihmiseen? Oliko tämä viikkoa mulle jotenkin tärkeä? Sekasin jo väsynyt, että mä en enää tiennyt mitä mä olin tekemässä. Ehkä mulla ei ollut enää mitään annettavaa. Ehkä mä olin tyhjentänyt itteni jo ihan kokonaan. Ehkä Jyri Honkavaara ei ollut enää olemassa tossa vaiheessa. Joku vaan esiintyi sen nimellä ja naamalla ja mä vaan pääsin tätä yhtä ja samaa biisiä. Päivästä päivää, viikosta viikkoa ja kuukaudesta toiseen. Puolitoista vittu vuotta! Sitä ja samaa biisiä. Kaksi vuotta aiemmin tuli samassa ajassa kaksi levyllistä biisiä, lähes kaikki omia. Sä ymmärrät tämän tahallis väärin. Yritän nimenomaan ymmärtää motiivejakin silloin. Mä yritän selittää niitä täällä muille. Miks kaikki pitäisi selittää, puhki? Jos vaan kerrotaan, mitä tapahtuu. Jotenkin se biisi saatiin kasaan. Talvella 8283. Sitten kun toiselle puolelle tuli mun oma nopeasti mun tasku niele valoa. Ja siitä käytiin aika mielenkiintoinen vääntö levy-yhtiön kanssa, että kumpi tulee A-puolelle ja kumpi B. Leija A-puoli, siitä ei keskustella. Ja siitä ei keskustella. Pyytä huulet, maku metalliin. Jääk ja kuulet, vain vähemmän. Häistä tajuan, et tuoksua tuone. Kuulet kadot, seisot sitessä. Mielen valoa. Iskee naisia, tekee hyviä biisejä ja hyviä levyjä.
että hän ei ikinä aio jättää rock'n'rollia. Mulle tuli siitä ihan helvetin hyvä fiilis, että sä okei. Okay. Jyri selviää tästä onnettomuudesta. Et se käy kuntoutuksessa ja se hoitaa itsensä fyysisesti kuntoon. Sillä oli tosi positiivinen asenne elämään. Mikä toi on? Nelostie 1981, matkaa Helsinkiin. Katso tätä kuin kameran läpi. Matka ulos pikkukaupunkiin. Läpi kesätuuli. Korvissa kohisee. Nahkatakki hioskaa. Alkukesän vihreä hehku. Uuden vuosikymmenen kiihkeä pulssi. Helsinki. Maaseutu väistyy. Kirkon kyliä. Peltihalleja. Kioskeja. Rivitaloja, kerrostaloja, polkupyöräteitä, jalkakäytäviä, joilla on hyvä jumala, ihmisiä! Ja vihdoin oikea kaupunki, jossa talot toisissaan kiinni, armahtavaa viileyttä lehmusten varjossa, pitkiä puistokatuja, raivivalu virskettään. Tytöt kesämme koissaan, mereltä puhaltaa tuuli, täällä tulee aina, miten se tarttuu hameeseen ja nostaa helmaa. Ja ilma on täynnä elämää, iloa ja lupausta ja kaupunki nautintojen labyrinttiin. Peilin edessä. Kuka siellä on? Hello stranger, who do you wanna be? Kuka tänään haluan olla? Kuka ikinä haluatkaan? Hello stranger, who do you wanna be? This is the image of new me. Tule, nyt mennään. Come on, let's go! Kaupungin omina ympärillä! Päätä pysäkentä sokkele läpi paikalle, josta näkee meren.
Inner Space Man. Mä sanoin, kun mä oon pisteen. Et sä bändissä puhuu. Mä sanoin, että ei tuu mikään sisävaruusmies. Sä oot Suomessa. Jää nyt se sisävaruusmies. Jos sä oot se, eihän sillä ole mitään tekemistä. Hei, me tarjotaan tuo pisteen. Ei tarvi vittu. Shhh. Ota lopussa pois vaan. Tossa. Tossa. Joo, kerrotko sitä nyt. Joo, joo, mä en tiedä, mutta... Julakunniaksi. Joo, joo, joo. Keppis. Joo. Niin me pidettiin tuossa pientä bändin palaveria sen edellisen keikan jälkeen. Mitä varsinaista hätää on? Niin periaatteessa kaikki on ihan ok. Se, tuossa vanha mietittiin, että... Joku tässä kuitenkin mättää. Ja tämä ei ole siis mikään henkilökohtainen epäluottamuslause sua kohtaan. Mitä me yritetään sulle sanoa on, että... Jotenkin me ei vaan saada tätä toimimaan. Se on kuin ihme jarru päällä koko ajan. Mä en enää tiedä, että miten tämä saisi niinku toimimaan. Eikä mä, tämä on mennyt jotenkin aivan ihmeellisesti solmi. Sitten me keksittiin, että tässä voisi kokeilla vielä, että tehtäisiin niinku miehistön vaihdos. Tota, hommani on se, että mikä on meistä, ei vaan me... Halutaan sut bändistä vittuun heti. Kyllä se nyt itsekin tiedät, että sen verran kauan tää homma on tehnyt. Mitä sä oot viime aikoina tehnyt tän bändin eteen? Eikö meillä ei mitään sua vastaan, mutta minkä takia sun pitäisi saada päättää yhtään mistään tähän bändiin liittyen? Ja mitä sä ite hörisit joskus, että jotain niinku seltinpäin soittamisesta? Mitä se homma niinku menikin? Inner Space Man jatkaa, mutta ilman sua tää on vittu pakko tehdä näin. Usko nyt saatana, sä lähet vittuun tästä bändistä ja se on sillä. En vittu rupee tollaseks! Sitten sä otti hirveet kilarit. Niinku sisäänpäin, sillä lailla hiljaa. Juoksi Liisankan tuo pitkin 50 metrin päähän, käänty meitä kohti ja huusi ihan täysillä, että... Varsinaisia Inner Space Maneja, ettehän oo koskaan ees vetänyt sieniä! Oli toka pika kerta, kun me nähtiin sen. Vittu, jätkä pisti välit poikki kokonaan! Kyllähän se pitäis tietää, mitä se on kotomusten kanssa tekemisessä. Ja ei tää kaikki johtuu siitä, että se on kotosi pihti, mutta... Mieti nyt, joka iloinen maalaispoika tulee yhtäkkiä keskelle. Stadi humu! Oikein se kaupunki, oikeiden ihmisten pariin. Yhtäkkiä. Kaikki se, mistä on aina haaveillut, jonkin sen edessä. Käsi on loppu. Mietin, mistä miten kautta kuulisti, kun se ei ole tottunut siihen. Ei vaan. Ei ole kasvanut siihen, että kaikki se mitä haluaa, niin se voi saada. Niin, sieltä päin, se on kotoisin, siellä ei ole mitään tyyliä. Siellä ei mitään opittavaa. Siellä ei toisaalta ole juridikaa, että se on semmoinen, mitä se on. Helmoinen saatana luonnolla. Viimeinen kerta, kun me nähtiin Jyri. Se oli 96, me oltiin menossa Ruisrock. Me pysähdyttiin huoltoasemaan. Halikossa! Joo, se oli lihonnut ainakin 50 kiloa! Joo, se oli ollut bileissä joutunut onnettomuuteen ja sit se sai siinä kaasumaan taas. Mä en ollut tunnistaa sitä, kun se oli niin pulskassa kunnossa. Kyllä se Jyri on. Se oli vaan jotenkin vähän hitoa. Joo, se ei ollut ihan entisensä enää. Semmonen iloinen musiikki. Muistan, että me juteltiin sen kanssa, niin se ei kyllä ollut meille enää vihalle. No hard feelings sanot. Muistan, kun lähettiin, niin pääsi vaan itkettämään ihan helvetistä. No, tuli vaan surullinen olo, että vittu, että näinkin pääsi käymään. Jyri on oikeasti ollut ihan helvetin hyvä frendi. En mäkään nyt olisi tässä näin muusikkona, jos ei Jyri olisi ollut. Se antoi mulle paikan menestyvässä bändissä ja mahdollisuuden tehdä musiikkia. Ja Jyri on syy siihen, miksi mä itse asun Helsingissä. Jos se Jyri olisi ollut, niin en tiedä minkälaiseksi tämä oma elämä olisi koskaan mennyt.
antaa sulle. Sä oot kadottanut sun itse kunnioituksesi. Jos mä luulen, että mä tehdään kunnioituksen takia, niin voi jumalauta! Tää kaupunki tappaa sut. Niin, mä en oo enää ikinä mennyt takaisin, mä oon vapaa, mä oon päässyt pois. Mä tää kaupunki tappaa. Mä katon semmonen pieni kuulessa lepattava sininen liekki. Niin, mut mua kalvaa sille jatkuva kato, että mä saan sellaisia totuuden oivalluksia, että mä oon irti kaikesta, et irti sivulause ja alaviite. Kaikki mitä sä teet tai sanot, kukaan ei ymmärrä. Kaikki tietää, mutta kukaan ei tunne. Kaikki tietää. Mä en ollut nähnyt Jyriä varmaan 10 vuoteen. Mä näin sen viimeisen kerran joskus 90-luvun alussa Helsingissä ravintola Marionetissa. Se oli joku sunnuntai-iltapäivä tai jotain. Se istui siellä yksin. Sillä oli semmoinen valkoinen puvuntakki päällä. Se oli kovassa maskissa ja niin poispäin. Mut se oli sillä tavalla sekaisin, että se ei tunnistanut enää. Tai sit se ei vaan halunnut tunnistaa. Kaikki tietää kukaan.
Joku sanoi mulle joskus, että kun se teidän suhe on jotenkin niin herkkä. Olihan se sitäkin. Sellaisena seisteisinä hetkinä. Niin kuin vaikka vaan aamuisin kohti papakaneen. Oli ihania hetkiä. Alun perin me tavattiin koulukeikalla Anjalassa. Tultiin kaverin kanssa juttelemaan sulle keikan jälkeen. Saatiin teiltä vielä kyyti kotiin. En itse se tuntui hienoa. Sain tuolla telkkarissakin ja oli silti meille tosi kiva. Me jätettiin saman verran sinne. Ne sun biisit oli mulle tosi tärkeitä. Sanat varsinkin. Ja sinä jaksat kymyillä, vaikka sä oot potkittu päähän. Mulla oli iso juttu tunteessa. Enkä mä muista edes nähneeni sua koskaan humalassa. Oletko sä muuttunut niistä ajoista, etkä vaan vähän? Mä tuun töistä kotiin, mä en tiedä ikinä mitä siellä on odottamassa. Sä rahat niitä sun pilvenpoltteja ja kännäyskavereita mun kämppääse. Hommat varoituksia taloyhtiöltä ja... Sä lainoitat mun rahat. Velkoja on kertynyt niin paljon, että sä et sä ikinä maksanut noin takaisin. Mä alkanut ajattelemaan, että onks mä tosiaan yksi niistä naisista, jotka vaan kestää ja kestää ja antaa kaiken anteeksi ja yrittää ymmärtää ja tekee kaikki saa aina voidakseen vaan auttaa milloin mitenkin paikassa on. Mä vaan päätin, että mun täytyy pelastaa itse. Kuitenkin, kyllä me rakastettiin toisiamme tosi paljon. Tässä me maataan, toisiimme kietoudutaan, kun maailma ympärillä tulee koko ajan enemmän hulluksi. Niin kuin pienet lapset, itketään ja nauretaan, haparoida, mutta saadaan aina seuraavasta päivästä kiinni. Niin paljon iloa ja tuskaa ei kukaan antanut koskaan. Kai sä tiedät sen. Sinä jaksat hymyillä, vaikka sua on potkittu päähän. Ja sinä olet ylpeä, vaan et peittynyt jäähän. Ja vain tän yön mustassa mettiin. Ymmärtää meidän rakkauden. Ja sinä jaksat hymyillä, vaikka sua on potkittu päähän. Ja sinä olet ylpeä, vaan et peittynyt jäähän. Ja vain tän yön mustassa mennään. Ymmärtää meidän rakkauden. Mikä toi oli? Nelostie 1994, Helsinki. Nelostie alkaa tosta. Eli Jyri Honkavaara on edelleen sen saman tien varrella, mistä silloin aikoinaan Pihtiputaalta lähti. Kyllä sä haluaisit tälle meillä henkilölle olisi käymässä paremmin, mitä se nyt on käymässä. Mutta... Ihminen ei aina näe, miten se ajaa itsensä kohti hankaluutta. Jyri Honkavaaran putoamisonnettomuudesta on olemassa monenlaisia tarinoita. Yksi niistä sijoittuu Helsinkiin Hakaniemen torille, siihen taloon, minkä katolla on se Pepsi-mainos. Sitä saisi muuten aika jylhän kuvan. Vastakulttuurisankari, henkilökohtainen umpikuja ja globaalia markkinataloutta edustava tuotemerkki. Ihan kuin amerikkalaisessa leffassa. Mut näin se Suomi sit putosi puusta. EU-kansanäänestykset olisi muutaman kuukauden kuluttua. Me ollaan kaikki menossa Eurooppaan, siinä myös oikein visiirit auki. Ja tämän hahmon kautta me nähtäisiin kaikki se,
mikä oli ennen aitoa, viatonta, kaunista, herkkää, kyllä, niin on yhtäkkiä kertaheitolla mennyttä. Ylimmästä kerroksesta suoraan toinen versio tästä putoamisonnettomuudesta menee näin. Jyri on jossakin bileissä ottamassa pohjia tai jatkoilla, no jossain päin kallio kuitenkin. No, siinä kämpössä ei ole parveketta, eikä siellä saa polttaa. Jyri päättää kurottaa ikkunasta niin pitkälle, kun se pystyy, ettei savu menisi sisään. Koska se oli kuitenkin herrasmies. No, ja se oli muijan kämppä. Ja se oli aina oikein tyttöjen ylin ystävä, jaksoi jutella henkeviä ja sille. No joo, mutta toinen on niin laime, mulla on parempi juttu. Se menee sillä tavalla, että Jyri oli unohtanut avaimet kotiin. Ja se muistaa sen vasta siinä vaiheessa, kun se on tulossa kotikirveessä kännissä tietysti. Mutta siinä talossa on julkisivun remontti. Ja se päättää kiivetä rakennustelineitä pitkin sinne ylös ikkunan kautta sisään. Huonostihan siinä käy, kun se on niin kovassa juurissa. 6. tai 7. kerros, mutta se ei pudonnut, tai se ei kuollut. Kyllä toi kämmäväsi on paljon parempi. Sitten on vielä sellainen, missä Jyri istuu ikkunalaudalla ja puhuu puhelimeen. Se on just ostanut jotkut uudet liukaspohjaiset nahkakengät ja lips vaan! Ja siellä puhelimen toisessa päässä olisi kuulutus, miten ilmavirta kohisee ja kuuluu. 94. Kenelläkään ei ole kännykö? Niin vai meinaa, että se olisi ollut lankapuhelimen johdon sen kuurin päässä toimituksen liikunnassa? No, storit on storeja! Legendaariset ihmiset on legendaarisia sen takia, että niistä kerrotaan tällaisia juttuja. Ne rupee elämään ihan omaa elämänsä, kun niitä mietitään tällaisissa hämyisissä kapakoissa yön pikkutunneilla ja kerrotaan, että mitä oikeasti tapahtui. Mutta mikä on totuus tästä Jyri Honkavaaran putoamisonnettomuudesta? Hyvät naiset ja herrat, nyt me paljastamme sen teille. Helsingin poliisilaitos, esitutkintapöytäkirja 5.7.1995. Jyri Juha Ilmari Honkavaaran parvekkeelta putoamisen johdosta suoritetut tutkimus. Onks tää se, mistä me halutaan Jyri Honkavaaran muistaa? Onks tällaiset hetket jotenkin tärkeämpiä, kun ne on lähempänä kuolemaa? Joku voi sanoa, että Honkavaaran huomasi yli 10 ajan. Mä oon eri mieltä. Mutta mitäs kun me tiedetään, että se ei kuollut siinä putoamisessa? Niin. Piti liekkiä yli vielä 3 vuotta, ja 3 vuotta, se on paljon elämää. Me voidaan nähdä tapahtuneessa jotain symboliikkaa tai olla näkemättä sitä. Ja jos tää meillä juttu kertoisi jostakin keksitystä henkilöstä, niin silloin tää olisi oiva paikka lopettaa koko story. Päähenkilö kuolee ja kaikki muut jää suremaan. Voi. Mistä se kertoo? No, mistä kenenkään elämä ylipäätään kertoo? Mistä sun elämä kertoo? Mä oon sellaista jäämää. Tai sun elämää en puutu näyttää. Tai muun. Mä oltiin pojan kanssa, asuttiin Kumpulassa. Jyri tuli käymään, joutiin teetä ja jupailtiin semmoista. Joku idea oli keskellä yötä soittaa Jyrille. Semmoinen on viimeinen muistikuva, että se olisi ollut viimeinen yhteydenotto. Tämmöinen tyypillinen pikkukuntien puhe. Mä oon nähnyt se stadissa tollasena ihan huuhaana, niin sitä mä en laske tapaamiseksi. Viimeisen kerran, kun mä sen todella tapasin, oli se, kun tuli käymään mun vuoro Tukholmassa 84 muistaakseni. Se oli pitänyt viikonloppuun. Se oli silloin, kun mä heitin sen huumeet vessan pöntöön. Ja me juteltiin. Mennään tuonne Sture Skuggan. Se on sellainen suuri luonnonsuojelualue Tukholmassa. Todella kaunista, siis uskomattoman kaunista. Mä herätin sen keskellä yötä, sanoin, että nyt mennään kävelylle. Me ajettiin sinne. Sanoin, että kiivetään tuonne kukkulolle ja mennään katsoa merta sieltä. Silloin se kertoi siitä sen pelosta. Että hän ei ole enää kukaan. Jokainen omistaa palan susta. Ja sä et itse enää kohta omistaa edes omaa nimeksi. Ja kun kaikki omistaa susta kohta osaa, niin itselle se jää näin. Mun mielestä se oli niinku jouluna 96. Jyri tuli Helsingistä bussilla ja me haettiin se pysäkiltä. Se oli ihan tavallinen joulu. Äiti laittoi ruokaa, isä paistoi kinkkua ja lahjat jaettiin sitten illalla. Ihan tämmönen tavallinen joulu. Oltiin ihan vaan oman perheen kesken se viimeinen joulu. Kyllähän se päävamma ehkä aiheuttaa pikkasen tämmöstä flegmaattisuutta, mutta kyllä se ihan kirkkaita puhuu.
Mä muistan, että Jyri oli siinä pari yötä vanhempia luona. Se valvoi paljon ja katsoi videoita öisin. Mun on pakko kertoa vielä yksi. Kyllä. Se on aika jännä kyllä. Mä en ole nähnyt Jyristä yhtään unta koko siinä aikana, kun se on ollut kuollut. Mutta sitten viime kesänä mä näin semmoisen unen, missä me ollaan siellä Liitonmäen koululla. Siellä on semmoisia korkeita, suuria luokkia, semmoinen valtavan pitkä käytävä ja siitä luokkiin johtavat ovet. Siinä unessa mä seison siellä käytävän toisessa päässä. Mä näen siellä käytävän toisessa päässä varjossa on joku haakko. Mä otan muutaman askeleen. Mä näen, se on Jyri. Mä juoksen sitten, mä halaan Freudia. Muistan vaan, että se oli niin. Tiedätkö, kun jostain ihmisestä, kun siitä vaan loistaa semmoinen onnellisuus. Se loistaa sitä onnellisuutta. Hymyilee ihan täysin. Mä vaan halaan Freudia. Se vaan loistaa sitä onnellisuutta. Tätä voisi jokainen tulkita oman filosofiansa mukaan. Jokainen omalla tavallaan, mutta mun oman filosofian mukaan. Freudin tuli sanomaan, että ei, kaikki hyvin. We'll be right back.
ollaan joskus treenattu vielä. Erikoistila. Anna palaa. Oh,